Terve! Mä oon Vihtosen Esa, lähihoitaja, sote-alan entinen yrittäjä ja tää on Hyvä Pod. Tänään meillä on vieraana Eeva-Liisa Korhonen. Eeva-Liisa on pitkän linjan, sanoisiko, luottamustoimissa vaikuttanut henkilö ja edelleenkin vaikuttaa. Tietyissä paikoissa mennään niihin tämän jakson aikana. Mutta aloitetaan, Eeva. Sä oot pitkään toiminut Konneveden työväenyhdistyksen puheenjohtajana ja istuit valtuustossa 2 vai 3? 3 kautta. Ja nyt sitten olet luopunut puheenjohtajuudesta ja päätit olla hakematta enää kunnanvaltuustoon. Niin onko nyt enemmän aikaa? Joo, terve vaan, mä olen Korhosen Eeva. Ja joo, tämä puheenjohtajuudesta luopuminen, kyllä, mulla on enemmän aikaa. Kyllä. Ja varsinkin tämä työväen talosta luopuminen, totta kai se sattuu edelleen. Kyllä. Mutta se työmäärä, mikä oli, se oli ihan hirveä. Mä poltin itteni loppuun. Kyllä. Siis sivusta hieman seuranneena ja tiettyä syyllisyyttä tuntevana. Me ollaan saman työväenyhdistyksen jäseniä molemmat ja ei mulla tai meillä nuoremmilla ole ollut mahdollisuutta ottaa osaa siihen talon pyörittämiseen. Me tehtiin sitten se ratkaisu, mikä piti, eli kunta osti työväentalon ja ainakin nyt näyttää siltä, että talolla on enemmän elämää. Että... Joo, ja se on mun mielestä todella hyvä, että siellä talossa on elämää. Kyllä. Vaikka se talon järjestyksenpito ja siivous ei ole sitä luokkaa, mitä sen pitäisi olla. Ei vaan siitä tarkka ja sääntillinen. Ymmärrän. Joo, no sen lisäksi, että sä oot ollut kunnanvaltuutettuna, niin sä oot jo pitkään toiminut Konneveden kunnan vanhusneuvostossa. Ja sähän toimit edelleen vanhusneuvostossa, eikö niin? Ja vammaisneuvostossa. No miten sitten hyväksi puolella? Oletko sä meidän edustaja? Mä olen hyväksin puolella, olen vanhusneuvoston jäsenenä ja samoin vammaisneuvoston jäsenenä. Joo. Että molemmissa olen tällä hetkellä kunnan edustajana. Kyllä. Miten usein hyväksin vanhus- ja vammaisneuvostot kokoontuu? Noin kerran kuussa. Joo. Ja nytkin on 2 kokousta peräkkäin, nyt sitten Jämsässä 10. päivä. Et on ensin vanhusneuvosto, se on noin 2,5-3 tunnin kokous, millä saadaan asiaan menemään, mutta sitten on heti päälle vanhusneuvosto, samanmittainen. Niin. Eli siinä on täystyöpäivä ja suorastaan vähän tulee. päälle. Kyllä. Ja aina on melko pitkät ajomatkat täältä Konnevedeltä kumminkin. Jämsä on siellä ihan toisessa päässä. Niin. No mikä sua ajaa, koska näitä hommihan luottamustoimia, niin eihän näitä kukaan tee rahan takia. Ihmisillä saattaa joskus olla sellainen mielikuva, että tässä niinku oltaisiin tienaamassa, mutta sehän on ihan harhaa. Helpommin saisi tienesti, kun käyttää sen ajan, mitä käyttää valtuutettuna olemiseen tai sulla tuossa edelleen vanhusneuvostossa olemiseen, niin tekee vaikka jotain simppeliä palkkatyötä, niin paremmin tienaa. Niin mikä sua ajaa? No joo, ei tässä kyllä mitään tienaa. Mutta mua ajaa varsinkin tämän vanhus- ja vammaisneuvostoon se pienistä huolehtiminen. Ja mä katson, että vanhus on pieni ihminen, joka ei pysty itsestään huolta kantamaan. Ei kaikki. Jotkut pystyy. Mutta tällä saralla on paljon töitä ja varsinkin tänä päivänä. Kyllä. Se on ihan totta. Se on yksi tekijä kanssa, että mun kotona jo verenperintönä opetettu. Vanhuksi pitää kunnioittaa, niille pitää saada hoito, joka on niiden asianmukainen hoito ja terveydenhoidot ja kaikki nämä. Ja sitten se, että niitä pitää teititellä. No, se teitittely on tänä päivänä jäänyt, mutta se on sivuseikka. Mutta tämä hoito. Niin, ennen kuin mennään syvemmälle hoidon ja niin kuin palveluiden saatavuuden niin kuin nykytilaan ja sun ajatuksiin sen tulevaisuudesta, niin mä sanon, että sä oot kyllä oivallisesti muakin niin kuin näpäyttänyt ja osoittanut sen tuosta, että kuinka heikossa asemassa vanhukset on. Kyllä. Puhun nyt viimeisestä kunnanhallituksen kokouksesta ja me käytiin siellä läpi, mitäs dokumenttia me käytiin, toimintakertomusta. Ja sä niin kuin kyllä ihan oikeutetusti huomautit, että eipä täällä juuri ikäihmisten palvelut näy. Ei. Ja vaikka toki sote siirtyi hyvinvointialueelle, niin kyllähän kunta järjestää tai kunnan pitää järjestää. Ja tottahan on, että
Konnevesi siis järjestää ikääntyneille palveluita, erilaisia jumppia, eikö niin? Senioritoiminta on Konnevedellä liikuntapuolella sitä, että kuntosali on ilmainen. Joo. Ja sitten järjestetään jotain jumppaa, mutta mun mielestä se sitten taas jo maksaa. Mutta kuntosali on ilmainen yli 65-vuotiaille. Kyllä. Ja sitten kunta järjesti, tai vapaa-aikatoimi järjesti liikuntapuoli, niin omaishoitajille vesijumppaa ja samaan aikaan nämä hoidettavat sai olla kuntosalin puolella siinä. Mutta nyt mulle tuli soitto. Mä en ole viime kerralla päässyt sinne vesijumppaan, koska mä pidän itse sitä ennen tuolia tanssia tuolijumppaa, niin sieltä suora siirtyminen sinne tämän hoidettavan kanssa niin ei ole ihan helppoa. Niin tuli soitto, että kunta onkin lopettanut sen ja se onkin jo semmoinen sekaryhmä. Eli se omaishoitajien vesijumppa on loppu ja se oli samalla vertaistukiryhmä. Joo. Ja siitä minä aion pitää kiinni, että me saadaan se takaisin. Kyllä. Olen sanonut liikuntatoimelle, että tämmöinen tarvitaan Konnevedellä, koska ei omaishoitajille ole mitään täällä. SPR järjesti aikanaan omaishoitajien toimintaa, mutta silloin kun SPR jäi pois, niin kaikki jäi. Ei ole mitään. Ei meillä ole muistiyhdistyksen toimintaa, ei meillä ole omaishoitajien toimintaa ja molempia Konnevesi tarvitsee. Niin. Ne on 2 tärkeintä yhdistystä, mitä pitää saada seuraavan valtuustokauden vanhus- ja vammaisneuvoston. Mennään tuohon SPR:ään. Mäkin ihan ammattini puolesta tiedän, että meillä oli SPR, joka järjesti esimerkiksi tämmöisiä ystäväpalveluita. Ja ne, niin kuin ihmiset ei näe eikä ymmärrä sitä, koska nämä vanhukset ei ole kertomassa meille sitä. Niin se oli tosi tärkeää toimintaa. Sitten se loppui, niin mikä siinä taustalla on? Ei ollut SPR:llä vetäjienä. Okei, eli se ei ollut rahaa, Se ei ollut rahaa, vaan kaikki SPR:n rahat siirtyi Laukaaseen. Joo. Muistaakseni Laukaaseen. Nyt en ole ihan 100% varma. Mutta kumminkin ne siirtyi sinne, rahaa olisi ollut, mutta ei ollut toiminnan vetäjiä. Joo. Se, joka sitä veti, oli Mannisen Ritva ja siihen aikainen diakonissa. Ymmärrän, että hän väsähtää. Niin, eihän ihminen. Tässä itse asiassa voitaisiin vedota vähän sinne niin kuin hieman iäkkäämpään väestöön, jolla ehkä voi olla elämässä aikaa, niin jos vaan suinkin kiinnostaa SPR-toiminta, niin esimerkiksi sun kautta ehkä voitaisiin lähteä sitä lämmittämään. Kyllä, mä olen samaa mieltä, koska sitä tarvitaan. Siellä on ystävätoiminta, siellä on kuitenkin sitä monen sortin toimintaa, mitä tarvitaisiin täällä, ensiapukoulutusta ja semmoista, se olisi tosi tärkeä Konnevedellä. Kyllä. Tämän jakson teemanahan on nimenomaan enemmän tai vähemmän ikääntyneet ja omaishoitajat, ja niin kuin, koska se on kyllä mullekin sydämen asia, mutta se on vielä enemmän sulle sydämen asia, ja tosiaan nyt on tullut jo tässä meillä esiin, että valitettavan sivuun ja varjoon jää ne niin kuin palvelut ja kokemukset niistä, niin mistä me aloitetaan sitten? Nyt on hirveästi puhutaan tästä mummo- tai papparallista. Se on hyvä, että asioista puhutaan, mutta tiedätkö, mua vähän risoo se, että nyt yhtäkkiä vaalien alla kaikki on tosi huolissaan. Ja sitten kun vaalit on käyty, niin mitä sitten tapahtuu? Mutta kiteytetysti aloitetaan siitä, kun oli vielä kunnan vastuulla sote ja ikääntyneiden hoiva, niin siitä kun sitten hypättiin alueelle, niin kuvaile sun näkemystä siitä, että mitä on tapahtunut tässä muutoksen aikana? Muutoksen aikana vanhus on menettänyt mun mielestäni merkityksensä. Että jossain kohtaa tuntuu siltä, että vanhus on ihminenkään. Ja sama vammaiset. Että mä en tiedä, mistä se johtuu. Vammaisneuvosto hyvinvointialueella on erittäin vahva. Ja niin yrittää olla myös vanhusneuvosto, mutta ylempi taho, aluevaltuustot ja nämä kaikki, niin nämä ei ota meitä täydestä. Niin. Otetaan pois, niin aina otetaan vanhuksilta, vammaisilta, lapsilta. Onko se oikea tie? Ja sitä on nyt jatkunut ihan siitä saakka, kun on menty hyvinvointialueelle. Konnevesi on yksi hyvä. Meiltä viedään 33 ympärivuorokautista paikkaa. Ja mä olen kuinka monta kertaa pyytänyt vastausta siihen.
jo Kuntalaisillassa kysyin. Niin. Ei tule vastausta. Olen kysynyt hyvinvointialueen vanhusneuvostossa ja kuinka monessa muussa paikka. Mihin nämä vanhukset sijoitetaan? Niin. Ei tule vastausta. Toi on hyvä ja ajankohtainen kysymys. Mihin ne vanhukset, jotka nyt asuu siellä lakkautettavissa pitkäaikaishoidon paikoissa, mihin he menee? Onko kellään vielä mitään vastausta? Vaikuttaa siltä, että ihmiset kautta linjan hyväksyy ajatuksen, että ikäihmisen pitäisi saada vanheta ja lopulta hiipua pois omassa kotikunnassa. Ja jos meillä olisi pysynyt oma sote-budjetti, niin näin olisi ollut. Melko varmaan me olisi kyetty pitämään lääkäripalvelutkin, mutta no, tällä hetkellä näyttää, että lääkäripalvelut on säilymässä, mutta meiltä viedään puolet pois pitkäaikaisista hoivapaikoista. Tämä ei tunnu kohtuulliselta. Miten se niinku tulee näkymään nyt? Mitä haittaa siitä on? No, jos luitte sen Anne Ekolan kirjoituksen lehdessä. Mä pyysin toimittajaa ottamaan Anneen yhteyttä. Niin sattui liian lähelle. Ja tämä mummo, joka nukkui siinä rumpassa pois, oli mun hyvä ystävä. Ja olen luvannut hänelle joskus aikanaan, että tämmöiseen ei lähdetä ja tästä pitää ääntä. Ja hänen kunniakseen tämä tehtiin. Ja siinä on hyvä esimerkki, miten heitellään. Vuorokaus siellä, vuorokaus täällä. Sitten kun nähdään, että ei ole mitään tehtävistä, tuoda omalle paikkakunnalle ja ihminen kuolee sitten. Niin onko tämä arvokas vanhus? Pystytkö sä, tämä selvästi sua koskettaa, se on ihan ok. Ja musta on tärkeää, että tuodaan esille sitä, että tässä on oikeasti tärkeistä ja vakavista asioista kyse. Niin miten tämä lähti tämä prosessi? Hänelle kävi jotain ja sitten hänet vietiin. No, he asuvat täällä Konnevedellä. He on meidän entisiä naapureita. Ja he muutti Harjutielle omakotitalosta pois. Ja siellä rupesi tämä sairastelukierre. Joo. Ja sitten omaiset päättikin, että viedään heidät Äänekoskelle, että he on lähempänä siellä. Joo. Ja näin he tekivät. Mutta asumaan omilleen. Asumaan omilleen. Heillä on rivitaloasunto siellä. Ja siellä alkoi saman tien tämä sairaalarumpa. Joo. Siellä ei kauan keritty asumaan elämä. Ja isäntä itse 90 täytti viime kesänä. Muistisairas myös. Ja siitä se lähti. Ja sanoi jossain vaiheessa, hän oli semmoisessa palvelukodissa tai perhekodissa tai semmoisessa välillä, että oli niin sanotusti omaishoitaja, vaikka ne tytöt olikin siinä. Niin sai hiukan huilata. No ei se ollut isännellekään ihan hyvä paikka, kun mummu vietiin pois. Sitten hän oli taas yksin. Vaikka hän sitten kuitenkin rentoutui siinä aikana. Mutta se oli niin kaksipiippunen asia, että siitä se lähti se sairaalakierre ja isäntä soitti, että nyt se on siellä ja nyt se on täällä. Ja mä sitten voi herran piaksut, että ei tämmöinen ole enää, ei tämä ole ihmismäistä hoitoa enää. Eli häntä heiteltiin siis yksiköstä toiseen. Kyllä. Osaatko suunnilleen kertoa sen polun, missä kaikkialla oli? Äänekoski. Vietinkö sieltä Novaan? Nyt en ole ihan 100% varma tästä. No se, nämä siellä oli kumminkin. Äänekoski, Nova, Saarijärvi, Pihtipudas, Viitasaari. Sitten vietiin takas Novaan. Ja Novasta tuotiin Äänekoskelle kuolemaan. Niin, ja siellä hän menehtyi. No on siinä aika monta paikkaa. Kyllä. Ja mistähän tämä siirtelykin johtuu? Jaa. Et ei tämmöistä saa olla. Kyllä täytyy, jos ihmistä hoidetaan, niin se ei ole missään tapauksessa hoidon kannaltakaan hyvä. Minä en puhu rahasta, vaan mä puhun ihmisestä. Mulla on ihan sama, mitä se hoitopaikka maksaa, mutta ihminen pitää hoitaa. Ja siinä, että ihminen tuntee itsesi ja olos turvalliseksi, se jaksaa paneutua siihen, että minä tervehdyn tästä. Mutta tuommoisessa rumpassa ja aina uudet ihmiset, uusi paikka, olet vuorokaudessa siellä, toisen täällä, niin ei kukaan ihminen pysty tervehtymään. Kyllä.
varsinkin ikäihminen, Niin. tätä ei voi liikaa korostaa, niin se jatkuva vaihtelu, uudet ihmiset, uudet hoitajat, erilaiset hoitajat, erilaisine työotteineen, niin se on todella kuluttavaa Kyllä. ikäihmiselle, joka on tottunut elämään elämäänsä siellä turvallisesti kodissa. Ja sitten kun alkaa tällainen ralli, niin tässä tapauksessa ilmeisesti osittain niin kuin voimat meni siihen No varmaan viskelyyn. osaltaan, kyllä. Niin. Joo, kyllä noi on sanattomaksi vetää, mutta Eeva, mä haluan haastaa sinua seuraavaksi siinä, että tällä hetkellähän alueetkin aika monesti tavallaan menee sen verhon taakse, että meidän nykyhallitus leikkaa. Ja nyt on tullut taas uusia päätöksiä siitä, että leikataan kehitysvammaisista, lasten ja nuorten palveluista oliko, ja ikäihmisten palveluista leikataan. Mutta jos nyt palataan hyväksille, ja mä näkisin, niin muistelen, nämä luvut nyt vähän on sinne päin, mutta karkeasti sanottuna viime vuoden toimintabudjetti oli jo lähemmäs 1,5 miljardia. Mun mielestä se oli lähempänä sitä kuin esimerkiksi lähempänä miljardia. Eli aika paljon rahaa virtaa kuitenkin niin kuin hyväksi läpi. Niin miten sä näet, että onko mahdollista ylipäätään, kun kuitenkin sanotaan, että ei ole rahaa, niin onko mahdollista leikata jostain ja siirtää rahaa sitten ikääntyneiden palveluun? Tai näiden muiden heikompiosaisten palveluun? Kyllä. Mun mielestä voitaisiin näiden pörssiomistajien ja sijoittajien verotusta hiukan suuria pääomatuloja saaneilta ihmisiltä niin verottaa vähän enemmän. Niin, sä näet, että ja verotusvara on... Sitä kautta annetaan niille, joille se kuuluu. No miten sitten niin kuin hyväksin sisällä? Siellä, että nyt ne rahat on jo, mutta koska mä itse koen, että mun mielestä se on vähän älyllisesti epärehellistä ja tylsää, että sanotaan, että no tässä on nyt kaikki raha, mitä voidaan käyttää ikääntyneiden palveluihin ja nyt me ei ole leikattava lisää ikääntyneiden palvelusta, koska usein kuulee ajatuksen, että arvojen vuoksi pitää uhrata. Ja me suomalaiset kuitenkin lähtökohtaisesti tuntuu siltä, että kaikki ollaan sitä mieltä, että ikäihmiset ansaitsee niin kuin säädyllisen loppuvaiheen niin kuin asumispalvelut, arvokkaan vanhuuden. Niin mikä tässä on, että ei niin kuin voimallisemmin ole yritetty sitten toisilta momenteilta siirtää sitä rahaa? Joo. Mä taas kerran itse heitän, että vaikka siis uskon, että esimerkiksi tekoäly voi olla, että se tulee tehostamaan erilaisia prosesseja sote-palveluissa, niin meillä myös on hassattu vuosikymmenten saatossa ohjelmistohankkeisiin ihan älyttömiä määriä rahaa, ja kukaan ei lopulta ilkeä tai muista jälkikäteen tarkastella, että toiko nämä sitä tuottavuutta, mitä luvattiin, kun päätettiin käyttää miljoonia. Ja tästä on monia esimerkkejä. Mä en lähde niitä lateilemaan, mutta mä sanon tämän vaan sen takia, että mun mielestä niin kun, kyllä sitä rahaa on. Mutta nyt tarvitaan arvovalintoja ja nyt tarvitaan uhrauksia arvojen eteen. Mitä noista veroista tulee, niin kyllä mä oon myös usein tuhahtanut sitä, että kaikkihan meistä on sitä mieltä, että vanhukset pitää hoitaa hyvin ja meillä on liian vähän hoitajia. Mutta sitten kun kysytään ihmisiltä, että maksasitko sä pikkusen lisää veroja, niin siinä se arvo. Sitten ehkä ei olla aina ihan tosissaan. Kyllä. Joo, ja silloin kun hyvinvointialueelle siirryttiin, niin kaikki piti muuttua niin autuaaksi ja hyvin toimivaksi ja paremmin toimii kuin sairaanhoitopiiri aikana. Ja hölönpölö sanomia. Alaspäin on menty kuin ketuhäntä. Että ei ihmiselle ei ole arvoa oikeastaan tässä kohtaa. Ja sitten se, että miten sitä rahaa sijoitellaan. Joo, se sijoitellaan niihin kohteihin, joista voisi muutenkin leikata. Niin. Hyvempiosaisten verotusta on kevennetty. No niin, varmaan tällä kaudella on. On kevennetty tällä kaudella. Ja se on iso rahasumma, mitä sieltä olisi tullut tänne niille, ketä olisi sitä tarvinnut. Ja yksi on se, mitä mä ihmettelen. Mä en lukuja muistele. Mulla on itsellä lähimuisti vähän heikko. Ei se mitään, niin, tärkeintä on se, että tämä on keskustelua, tämä ei ole fakta. Se on mun mielestä kaikkein kauheinta,
että ei saada vastauksia. Ei saada vastauksia, että kaikki on niin kuin valmista, mukama. Niin. Ja silti ei ole rahaa mihinkään. Orpo oli sanonut Jyväskylässä nyt teki vieraillessaan, että mummoralli on väärä sana. Okei. Joo. No. Ja minuun ottikin yhteyttä henkilöitä ja tuhahtivat sitä siis sit. Ja mä sanoin, että minä olen mummorallin kannalla. Että niin kauan kuin tätä jatkuu, niin se on mummoralli. Että yleensä se on vielä se mummo, joka siirretään. Että onko ne niitä sairastuvampia tällä hetkellä, mitä nämä papparaiset? En tiedä, mikä siinä sanoa. on, mutta ne on niitä mummoja enimmäkseen, joita siirrellään. Mutta tähän yhtälöön, niin kun yritetään palastella, mitä kaikki se kuuluu, niin yksi aivan selvä ilmiö on, että hoivakoteihin tulee entistä heikompikuntoisia vanhuksia. Ja sitten nyt mitoitusta nimenomaan on kiristetty, niin yhtälö tossakin kohdassa, että on niin kuin jotenkin tulkittu, kuka nyt sitten lopulta on sen tulkinnan tehnyt, että kyllä sopii vähän hoitajia vähentää tilanteessa, jossa itse asiassa hoitoisuus on tosi paljon niin kuin lisääntynyt. Eli vaikka sillä 0,7kin, niin se työn määrä siinä hoivayksikössä, niin se on koko ajan kasvamassa. Niin sitten tästä taas seuraa se, että jos hoitajia väsyy, niin he pahimmillaan vaihtaa alaa ja sitten taas ollaan. Nythän hetkellisesti näyttää siltä, että meillä on hoitajia riittävästi, mutta meidän suuret ikäluokat edelleen vanhenee ja tämä prosessi tulee kestää sen 20 vuotta. Kyllä. Ja siinä aika pitkään mennään, siis vuosia mennään eteenpäin niin, että joka vuosi on enemmän hoidettavaa. Vuoteen 2040 mennessä niin 63% lisääntyy ikääntyneet. Niin. Se on hirveä määrä. Missä on hoitajat? Se on. Ja Orpo heitti senkin, televisiosta kuuntelin sitä, kun hän sanoi, että tekoälyllä voidaan paljon korvata. Ei tekoäly korvaa ihmistä ihmiselle. Niin, kyllä. Mun mielestä ihminen tarvitsee ihmisen. Ole ihminen ihmiselle. Se on mun motto. Joo, ei hoitotyössä kaikkea, ei missään nimessä voi. Että jos se nyt kerran päivässä ottaa yhteyttä, mitä sinulle kuuluu, niin mä sanoin, jees, hyvä. Se on tämmöinen hyvinvointipalvelu. Mä nyt keskustelen sun kanssa tämän tabletin välityksellä. Sen mä hyväksyn, mutta ei se ole mikään ainut konsti. Ei. Ja tiedätkö, kun pahoin pelkään, että riski vehtaa nyt tässäkin, että kun siitä on tullut trendisana tai tämmöinen, että nyt tehostetaan palveluita digillä. No, ne digit vaatii investointeja, ne vaatii rahaa. Ja sitten taas kun jälkikäteen mitataan, että kun sijoitettiin kuinka monta 10 miljoonaa Suomessa uusiin digipalveluihin, joiden piti vähentää muuta palvelun tarvetta, niin nyt olisi hyvä sitten seuraavaksi ruveta oikeasti seuraamaan, että onko ne toimivia. Mutta tämä on jännä. Hoivapalveluiden vähenemistähän on perusteltu sillä, että kotihoidon palveluiden määrä kasvaa, mutta kun fakta on se, että Suomen tasolla THL-tilastojen mukaan kotihoidon saatavuus on heikentynyt, niin kyllä haluan olla diplomaatti, mutta haluan sanoa sen, että kyllä täytyy olla päättävillä ihmisillä otsaa, jos he vielä niin kuin nyt kun tämä asia on tullut julkisuuteen isommin, niin jos he vielä ilkee mennä sen verhon taakse, että kun me lisätään näitä kotihoidon palveluita. Olen ihan samaa mieltä. No sitten mulla on yksi semmoinen, mistä harvemmin kuulee puhuttavan, mutta alueelliset erot. Kun nyt taas Huvaksillakin, kun näitä ikääntyneiden palveluita leikataan, niin nythän tällä hetkellä musta se perustelu on mennyt enemmän siihen suuntaan, että kun Keski-Suomessa ihmiset saa niin kuin enemmän palvelua kuin jossain muualla, niin kyllä täytyy muistaa alueelliset erot. Kyllä. Esimerkiksi Konnevedellä koko elämänsä asuneet ikäihmiset on tehneet raskaita maatalon töitä ja ne on niin kuin, tiedätkö, selkäkyyryssä vääntänyt, kunnes selät on mennyt ja tyypillisesti vaikka voi olla, että tietyllä tavalla se fyysinen työ niin kuin pidentää elinaikaa, mutta he on myös aika kuluneita ihmisiä. Siis niveleet, kaikki on kuluneita. Niin sitten jos verrataan semmoiseen city-vanhukseen, joka on tehnyt ehkä viranhaltijana töitä ja edelleenkin käy siinä jossain lähiössä vähän kuntosalilla ja elää sellaista viriliä elämää, että siellä on sitä niin kuin aktiviteettia, on kulttuuri paljon enemmän tarjolla, niin
niin semmoinen ihminen hän pärjää pidempään omilla. Hän ei ole työnsä eteen niin kuin raatanut itseään loppuun. Ja mun mielestä tässäkin asiassa niin tämä on niin kuin sivuutettu täysin. Tämä on kuitenkin, niin kuin, tämä ei ole mun ajatus, vaan mulle tämä ajatus tuli hyväksin, sanon nyt vaan työntekijältä. Että hänkin kokee, että niin kuin näitä alueellisia eroja ei niin kuin huomioida. Ja tämä on väärin, koska Hyväks on Keski-Suomen hyvinvointialue, jonka vastuulla on järjestää palveluita eri kuntien alueille. Ja musta pitäisi myös huomioida nämä kunnalliset ja paikalliset erot siinä, että mikä se demografia ja mitä työtä ihmiset on tehnyt. Nyt vaan sanotaan, että kun Konnevedellä on enemmän paikkoja kuin Jyväskylässä suhteutettuna vanhuksiin, mutta hei, miten tämä demografinen ero? Niin, kyllä. Ja olen tuossa ihan samaa mieltä sun kanssa. Ja nytkin niin koko aika vaan puhutaan Jyväskylän seudusta. Ja sinne on nytkin, ollaan remontoimassa sitä entistä sotaveteraaneiden hoitopaikkaa. Mikä se nimi nyt oli? En muista sitä nimeä. Se on ihan asia sama. Niin. Mutta siitä tulee monennäköistä tarjottavaa sinne ihmisille, iäkkäille ja tuliko jopa vammaisille. Eri looseja, mitä siitä tulee. Ja se on hyvä, mutta minkä verran ne auttaa meitä Konnevedellä? Ei siis pätkän vertaa. Ne on täynnä jyväskyläläisiä ihmisiä ja totta kai heillekin täytyy paikka olla, mutta kyllä Jyväskylässä on paikkoja mun mielestä enemmän mitä meillä täällä. Meillä on nytkin mainiokodispaikkoja, onko niitä joku 30, mitä niitä on? 30. Ja siellä on tälläkin hetkellä niin aika paljon muita kuin konnevetisiä. Niin. Ja silti ne luetaan Konnevedellä on paikkoja. Niin, kyllä. Niin. Että nämä Konneveden vanhukset tarvitsee kyllä oman paikkansa täällä ja meidän pitää siihen jotenkin saada vaikuttaa. Totta kai hyvä on, että jää nämä lyhytaikaiset paikat, kun ihminen tuodaan sairaalasta suoraan kotiin, niin sekään ei ole hyvää. Mutta nehän on just niitä mummorallin no ne on niitä, kyllä, juuri näin. Näin. Toki kyllä lyhytaikaispaikkoja tarvitaan, joo. Ei siinä, en mä sitä väheksy. Ja hyvä, että Konnevedelle jää kyllä, palveluita ja työpaikkoja ja näin. Joo, niin. Edes niitä jää. Mutta kyllä meidän jotain pitää keksiä, että me saadaan takaisin näitä ympärivuorokautisia paikkoja. Meillä on hyvät tilat täällä, remontoidut tilat. Ja sanotaan, että meidän on huonokuntoiset tilat täällä. Se ei pidä paikkansa. Niin joo, ja sitten niin et siihen vedotaan monta kertaa. Meillä ei ole tiloja. Meillä ei ole tiloja esimerkiksi seniorikeskukseen mukamassa, että ei meillä ole päivätoimintaa tiloja. Mä olen sanonut, että sekin on täyttä valetta. Mä olen sanonut se siellä ihan suoraan. Niin, meillähän on Ruusa-Liisan päiväsali. Meillä on Ruusa-Liisan päiväsali, meillä on vähentalo, meillä on kunnantalo. On, ja jumppasalia ja terapia-allasta. Niin, ja sitten sanotaan, että kun teillä ei ole infraa, niin ei päivätoimintaan viedään tällä hetkellä Konnevedeltä, niin mun käsityksen mukaan siellä on käynyt yksi ihminen. Miettikää, Hankasalmelle päivätoimintaan. Yli 40 kilometriä matkaa, toinen takaisin, ja sä olet siellä ensin päivän, niin miten väsynyt sä olet? No ei niin. Ei kukaan lähde. Tämä yksi henkilö lähtee sinne, kun vaimo pistää sen taksiin. Joo, mutta se on, siis toi on kyllä kans se, että sanotaan, että no konnevetiset on tervetulleita menemään Hankasalmelle päivätoimintaan, niin kuinka moni ikäihminen, oikeasti niin kuin iäkäs ihminen, jaksaa sitäkään rallia, että tunnin verran istut jossain taksissa tai bussissa. Se on niin kuin, meinaa kiukuttaa. Se kiukuttaa, se vähän enemmän kuin kiukuttaa. Joo, ja kyllä. Toinen on tämä, että onneksi ei toteutunut se, että omaishoitaja itse se ensimmäinen palkkausryhmä, että se jäi olemaan. Se on mun mielestäni hyvä. Siihen olisi tarvittu 3 hoitajakäyntiä. Joka kerta sinne kotiin lisää, jos se olisi poistunut. Kyllä. Hyvä, kun puhuin. Tätä pitää lisätä. Meillä ei ole omaishoitajayhdistystä edes Konnevedellä. Mä olen heidän edustajansa ollut nyt epävirallisesti. Ja yritän ajaa heidän asioita ja olen ottanut nyt muistiyhdistyksen yhteyttä, että jos saataisiin, muistiyhdistys antoi ihan vihreitä valoita ilman muuta, he lähtee Konneveden vanhusneuvostoon toimimaan. Ja samaa mä meinaan tehdä myös omaishoitajayhdistyksen. Että ilman näitä omaishoitajia, hoitajat olisi lirissä. Niin.
No sepä, ja voitaisiin oikeastaan pallotella nimenomaan omaishoitajateemaa yleensä ottaen. Kyllähän se niin on, että kun oli sitten kyse julkisesta tai yksityisestä hoivapaikasta, niin sen hinta suhteessa siihen, miten edulliseksi veronmaksajille tulee omaishoitajuus. Että joku läheinen, tyypillisesti puoliso pitää siitä muistisairastuvasta tai muuten iän puolesta semmoiseen kuntoon tulevasta ihmisestä, joka ei pärjää, niin sehän on meille kaikkein edullisinta. Mutta mikä ihme siinä on, että niistäkin omaishoidon tuen niin kun palveluista karsitaan, omaishoitajan statuksen saaminen on kiveä alla, Erittäin kiveä. jolloin niin kun pitkään venytetään ja pakotetaan ihmisiä tosiasiassa huolehtimaan läheisistään, mutta ei suostuta antaa sitä pientäkään korvausta. Mä itse ajattelen niin, että mitä jos vaan tuplattaisiin omaishoitajakorvaus? Silleen, että sillä olisi niin kuin joku merkitys. Ja esimerkiksi, että se mahdollistaisi sit sen vaikka tuolla lähempänä eläkeikää, niin jos joku haluaa jättäytyä pois työelämästä ja pitää huolta omista vanhemmista vaikka, Kyllä, niin silti se tulisi edullisemmaksi yhteiskunnalle, kun he eivät niitä hoitokoteihin. Mutta ei kai tässä nyt sentään semmoinen ajatus ole, että annetaan tämän koko systeemin vaan niin kuin paisua ja pursua ja katsotaan mitä tapahtuu, kun ihmisille ei löydy hoivapaikkoja, omaishoitajana ei kannata olla ja ei saa edes tukea, jos on. Tätäkö me halutaan? Pitääkö tämän koko niin kuin, ikäihmisten ja suurten ikäluokkien ikääntymiseen niin kuin liittyvän koko tämän kokonaisuuden? Pitääkö se niin kuin poksahtaa? Sen pitää poksahtaa ja oikein kunnolla räjähtää. Ei se ennen mitään auta. Että nämäkin päivät, mitä mä niin sanottuna omaishoitajana teen, mulla ei ole omaishoitajastatusta, mutta evättiin se, että en mä tarvitse sitä vielä. Mutta tulisivat päiväksikin olemaan mun hommissa tuolla. Että mun mielestä se ei ole vielä siinä pisteessä, etteikö se osaa vessassa käydä. Ja ilmeisesti se on se kriteeri niin kauan, kun mä persettä pyyhin. Niin just, niin sitten ei vaikka olisi täysin tavallaan vastuussa siitä. Kyllä. Toinen esimerkiksi tee jotain sähkötöitä, just kaikkea näitä. tällaista roplaamista. Ja lääkkeiden otot, kaikki muukin. Että pitää olla niin vähän seurannassa, että kaikki toimii. Ja muista, mihin se on mitäkin laittanut, että kun se kysyy hetken päästä 10. kerran, että mihin mä pistinkään sen. Niin. Ja mihinkäs sä nyt olet menossa 10 kertaa päivässä. Niin kyllä mun mielestä ei tämmöinen ihminen yksin pärjää ainakaan missään. Että jos hän jäisi yksin asumaan kotiin, kuka vastaisi? Kuka vastaisi? Ketä on vastuussa siinä vaiheessa? Onko se tämä hyvinvointialue? Mutta mitä se auttaa, jos se on vastuussa? Kun se kuka muuten päättää omaishoidon siitä statuksen saamisesta? Hyvinvointialue. Niin se on hyvinvointialue. Onko se hyvinvointialue, joka maksaa sen omaishoidon? Kyllä. Eli se ei ole Kela, vaan sekin on hyvinvointialue. Mun mielestä se on hyvinvointialue, joka antaa sen statuksen ja tulee. Vai onko se Kelan kautta se tulee se raha, kyllä. Niin. Ja jos mietit, että vajaa 500 € on se pienin summa, mitä sieltä saa, ja siitä verot pois, siitä 200 kätteen. Jep, ei se niinku, töistä se ei voi. Rahan tähden ei voi ajatella, että rahan tähden joku sitä tekisi, mutta se, että silloin kun sä saat sen omaishoitajastatuksen, niin silloin sä olet niinku enemmän kiinni siinä hyvinvointialueessa jotenkin. Kyllä, niin ja sitten sulla on ainakin teoreettinen oikeus saada niitä vapaita apuja. Niin. Jaksat itse paremmin. Ja onhan se tärkeintä, että tunnustetaan, että yhteiskunta tunnustaa, että Eeva, sun merkitys on tässä riittävän tärkeä, että itse asiassa me haluamme kiittää sinua, että sä pidät omasta puolisosta huolta. Kyllä, juuri näin. Ja mulla on toinen vanhus tuossa, se on mun siskoni ja noppi, mutta hänelle ei ottaa ketään. No totta kai minä hänet sitten huolehdin kanssa ja hän on muistisairas, kohta 90 ja hän asuu tuossa vanhusten taloilla tuolla Vainiontiellä. Ja hänellä on hyvät hoitajat siinä, kotihoito käy hänen tykönä ja hänellä on se tabletti siinä. Mutta oli yksi ainut kerta, kun mä olin lupautunut puhumaan yhteen tilaisuuteen, en päässyt viemään häntä hammaslääkäriin ja hän lähtikin taksilla. Hänelle tilattiin taksi. Kotihoito oli tilannut, että 10:50 taksi hänelle ja tuo Konneveden hammashoitolaan. Niin. Taksi tuli 2 tuntia liian aikaisin
nappasi mummun kyytiin ja oli lähdössä pois Konnevedeltä. Onneksi mummun sen päiväinen muistitila oli semmoinen, että hän on sanonut, että en minä tänne päin mene. Niin just. No eikö se Jyväskylän mene hammashoitoon? No en mene Jyväskylän hammashoitoon. Niin. Mä menen Konnevedelle. Sitten taksi oli kääntynyt, tuonut sen tuohon terveysaseman pihalle ja pudottanut siihen. Miksei hammashoitola? No kysy sitä. No mummu oli mennyt sisälle ja oliko siellä sitten tuttu hoitaja huomannut hänet sitten jonkun ajan kuluttua, että mitäs sinä täällä. Ja mummo sanoi, no minä odotan hammashoitolaa. Ai, no ei hammashoitola olekaan täällä. Mummolla tahdistin siinä kunnossa, että me odotellaan just nyt, että patterivaihtoa toimii silloin, kun tiedät mitä se on, kun se on heikos patteri. Niin hänet talutettiin sinne hammashoitolaan. Hän oli jo puolikuollut siinä vaiheessa. Hammas hoidettiin. No, hoitajat oli ilmeisesti sitten tilannut taksin sieltä hammashoitolassa. Ei taksi tullut. Ja hammashoitaja oli tullut, olisiko siis sitten jonkun aikaa mennyt, pari tuntia ainakin, niin oli tullut katsomaan, niin mummu nukkuu siellä odotushuoneessa vieläkin. No, eikö se mennytkään kotiin? Se oli niin huonossa kunnossa, että hyvä kun nimiään oli tiennyt ja sydän hakkasi ihan hulluna. Kyllä. Ambulanssi paikalle ja häntä oli hoidettu siinä. Ja mulle tuli viesti, että mummu seuraavan aamu tuolta Vanatalialle. Mä sitten selvä juttu. Oli kyllä semmoinen uneton yö sinä päivänä, että ei ole tottakaan. Mutta onneksi mummun järki sanoi, että minä menen Konnevedelle. Jos se olisi pudotettu Jyväskylässä johonkin, niin me haetaisiin sitä tänä päivänä vielä. Niin. Tietenkin onhan se inhimillistä, että virheitä sattuu, mutta kyllä... Näitä sattuu liian usein. Mulla on insinööritaustaa, niin mä mietin, että ei tossakaan prosesseja ole mietitty ihan loppuun. Että miten varmistellaan, että taksi tietää, mihin ollaan menossa, tai sitten joku on unohtanut kertoa, tai taksikuski. Niin tai näin, niin kyllähän tietenkin tuo niin kuin kaiken kaikkiaan tuntuu ihan hullulta, että miten voi olla mahdollista, että tuollainen ketju niin kuin syntyy. Ja sitten toisaalta toi kuvaa hyvin sitä, että miten raskasta elämä on vanhukselle. Kun on riittävää ikää tullut, niin siinä ei enää hirveästi lähetä Hankasalmelle päivätoimintaa. Ei. Joo. Me ollaan kellotettu kohta 40 minuuttia puhetta. Mä tiedän sen, että se rupeaa olemaan maksimi, mitä ihminen pystyy kerran suodattamaan. Niin onko sinulla, Eeva, tähän loppuun vielä jotain ajatusta, jonka sä erityisesti haluaisit ihmisten ymmärtävän? Jos joku meitä jaksaa kuunnella loppuun asti, niin joo. Varsinkin varmaan ikäihmisten palveluista. On. Ikäihmisistä mä sanon se, että muistakaa, kaikki tulee vanhaksi. Joka ainoa meistä. Kukaan ei meistä jää tänne ikuisestikin lumaan. Ja se, että ollaan ihminen ihmiselle, se on mun mielestäni tärkeää. Ja se, että näitä palveluja varsinkin Konnevedelle, niin meidän pitää ajaa, pitää niistä ääntä. Meidän on saatava takaisin niitä paikkoja tänne. Et se on mun tavoite. Mutta en mä pysty siihen yksin, ei pysty kunnanjohtaja, ei pysty valtuustot, ei pysty kunnanhallitus eikä kuka muukaan. Mutta esimerkiksi tämän tekeminen on yksi tapa. Järjen pitää kuulua ja siitä pitää puhua. Mä haluaisin Tuija Koivistolta paljon vastauksia. Mutta niitä ei Tuijalta saa. Tuija osaa hyvin kiertää kaikki kysymykset. Kyllä. Ja parhaani yritän tehdä mitä pystyn. Niin, mutta ei mikään voi olla yhden ihmisen. Ei sun, mun, eikä Konneveden valtuusto voi osaltaan toimia Konneveden asukkaiden edunvalvojana, mutta kyllä tämä on niinku yhteispeliä ja itse olen vakuuttunut siitä, että tämänkin tyyppinen homma, mitä tehdään, että tuo julkiseksi keskustelua, herätetään ajatuksia, niin nyt jos koskaan me tarvitaan sitä, jotta yhä useampi ihminen rupeaisi kysymään ja vähän niin kuin vaatimaankin. Joo, näin. Ja toinen toive mulla on, että Konneveden kunnassa huomioitaisiin se, että kun näitä kaikkia päätöksiä tehdään, niin siellä mainitaan edes seniorit ja vanhukset. Et nyt siellä on ainut kommentti. Seniorille järjestetään hyvinvointipalveluja. Millaisin luki se lause? Mä en muista sitä, mutta erittäin lyhyt pieni teksti. Ei näin. Kyllä. Ei näin. Joo, niin kuin minä olen teille muutaman kerran sanonut. Niin vanha kuin Konnevesikin on, niin aina on opittavaa ja mä oon vakuuttunut siitä, että tulee
tulevalla valtuustokaudella seniorit otetaan paremmin huomioon, ihan jo sitten raportoinnissa ja tällaisessakin. Juuri näin, ja se, että se on mun mielestä tosi tärkeää, että ne huomioidaan myös tässä toimintakertomuksissa ja kaikissa näissä budjetin teoissa ja näissä, että siellä mainitaan, että mihin kohtaan se on suunnattu ja mitä näillä on tehty. Kyllä. Ja vanhuskin on ihminen. Kyllä. Niin. Ihan yhtäläisesti, kun mä ymmärrän, lapset on tärkeitä, totta kai ne on mullekin tärkeitä, erittäin tärkeitä. On kaikille mutta kyllä on myös vanhukset. Niin. Ihan samassa rivissä mennään. Kyllä. Ja yhtäläisesti kohdella vanhuksia kuin lapsia ja nuoria. Mä pahoin pelkään, että osittain tämä tilanne on päässyt luisumaan ja luisuun sen takia, kun ikäihmiset lopulta kuitenkin enemmän tai vähemmän nielee katkeraa kalkkia niin paljon, kun sitä heille syötetään. Kyllä. Niin nyt ollaan pisteessä, jossa alkaa hirvittää, että mihin tämä kaikki menee. Kyllä. Eeva, kiitos tosi paljon, että olit mukana. Ei mitään, mulla olisi paljon vieläkin sanottavaa. Otetaan uusiksi, jos niikseen. Niin. Me voidaan ottaa toinenkin jakso. Niin. Katsotaan, ketä pääsee aluevaltuustoon ja sitten ruvetaan katsomaan. Että... Joo, ja sen jälkeen, kun mä olen nyt tavannut, ilmeisesti tuleeko se nyt tähän seuraavaan kokoukseen, Tuija Koivisto, niin mutta taputettiin jopa hyvinvointialueen kokouksessa viimeksi, vanhusneuvoston kokouksessa, niin taputti mulle, kun mä pidin pienen puheen. Kyllä. Kiitos, että teet työtä vanhusten eteen ja muutenkin olet edelleen aktiivinen. Kunnanhallituksen puheenjohtaja sanoi kyllä viimeksi hienosti, että huomaa, että sä olet nyt vanhusneuvoston puheenjohtaja. Niin, energia riittää. Hei, kiitos Eeva tosi paljon. Kiitos katsojille ja kuulijoille. Morjens. Hei hei.